No niin, moro kaikki. No niin, moro. Tänään pelataan... Mitä me pelataan? Vitsi, mäkin oon ihan shokissa. Kello on 1. Kello on 11. Joo, no. Mennään pelaa vaikka Bravleja. Mennään tänne vaikka... Pelaa Bravleja. Pelataan nyt tässä hetki. Katsotaan mitä tehdään. Joo. Mä olen äsken skeittautunut, että mä voin laittaa tonne YouTubeen niin video. Tänne mä oon tehnyt jo video. En oo. Se on eilen. Joo. No minä hän Brawler. I'm feeling lucky. Time to roll. Uusi kausi 3. Joo. Noin, kun mä pääsin hopeelle, mä sain 600 tällaista. Okei, mäkin tulin. Ei voi enää tuohon toreen. Toi on mun kaveri. Niin. Eilen kaveri. Takapuolella. Oh. Ehkä. Miten? Does anyone have a fire extinguisher? Mulla on enemmän boksua, niin joilta ihmiseltä mulla se enemmän boksua, mutta ei se haittaa. Mennään vaikka mä en tiedä minne pelaa. Wow, so much heat! Miten meillä on sama taso? Okei, mä vaihan Spikeen tai ei. Mä vaihan vaikka Piperin. I'm sugar and spice. Joo. Ei kun mä... Voidaan vetää yksi matsi, niin Tässä mitään kiirekkää on, niin joo. Vedetään 2 tai 3 matsia. Wow, so much heat! Älä ihmettele mikä toi meidän skeittilauta vaan. Tänne sieltä. Oh, okei. No, mä kuolin tosta. Mun pitää laittaa äänen. Okei, mä kuolin. Mä oon ihan pakko. Mitä mä Tuolla oli muutenkin hyperiä toi. Mä otan nyt sen. Does anyone have a fire extinguisher? Kato sitä. Mulla on 40 ränkkiä. Ei saatana, mä oisin ottanut Anderin. Ba. Niin nyt. Kaikki. Että mikä on? Se on se hämähäkki, minkä mä tapoin. Ei helvet. Nonni. Joo, toi äskeinen pitää varmaan kohtaa voida. Ei ole mitään muuta. Miten kuollaan koko aika? Ei perkele. No toikin äskeinen pitää sensuroida, mutta... Ok, moro, tää video loppuu tähän. Wow, so Oliko much kiva heat! video? No, en tiedä. Minusta ei Kertokaa paska. kommenteissa. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte samaa sisältöä. Mä voin päivitellä nämä kaikki kanssa.
Jeppo. Se on toisen videon pari, moikka